Mikä bändi? Sano sen, mikä bändi. Oi vittu! Tai joku Kelppi. Kelppi, joo. Mä oon kuunnellut sinulle. Noniin, menee. Homma jatkuu. Homma etenee. Ravit ja... Ollaan vaan myöhässä aikataulu. Joo, ei se mitään haittaa. Tulee seuraava asiakas. Joo, niin aamutella. Kiirettä pitää. Ylityö korvaa se kaikki. Niinpä. Hienohan. Tässä hyvä tästä tulee saatana tupsuhäntä. Saat saatana saatana. Onko se joku saatana pellepelot vittu? Joo. Arva, nauraako porukka kun laitetaan nää tupeet tonne, niin pitää nauraa itsensä kippuraan saatana, että vittu miten sä nyt heidät siinä? Pitää ottaa tämmöstä, että hiukselekkuun. Koita nyt perkele pysyä paikalla Savina. Saatana rikisuorsa. Älä roovi. Noin saatana, kun tää menee jumikin koko vermä. Miten helvetti sulla on tämmönen saatanan takkutukka? Edelleen. No niin, mutta ei tämmöstä voi olla saatana ihminen. Mä jäsikö enää, no mulla on päältä painunut. Joo, sä tuut kaljus kato. No niin, mä rupee päältä, niinku helluset rupee päältä pakeen. Ei, se lähtee ohimolta meneen, kato tuolta sen jälkeen lähtee kiitää Kiitoratosi. Niin. Hornetit pääsee laskeutuu, se on kärpästen kiitorata saatana. Sulla Henkka on hieno plera. Niin on vielä, mutta ei oo kuule kauaa. Joo, nulla kauan. No ei. No ei varmaan. Aika kovia vielä rauhallisemmin. Joo, sori. Moni kateellinen kuule sunkin tukas. Hanko. Saatana on paha vale. En mä kyllä ajaisi kaljuu. Ei, jos se äkkiä kasvaa välillä, niin se kasvaa, kun se kasvaa, niin ei sille mitään. Kasvattanut kyllä kunnon lehtiä. Vittu kun olisi semmonen saatana kunnon höylä, niin ei tarvitse raapia tällä helvetin No haetaan höylää. muutalaispuolella. Mä voin sitten vetää, ettei tule liian silkiä. Pakka päähän ja sitten mä vedän. Ei tarvi. Dedi täikerti. Tuolla pystyy tasoittaa, että on ihan vannistunut. Niin sen. No ei tästä paljon oikein, mitä tästä nyt sitten sattuu jäämään jäljellä. Onko meillä keeliä, että mä saan kampauksen? Hiuslakka. Joo, mä Kärpä. F8 tulee. Nyt on niinkö tuo Penny Hilson. Enkä tekee hyvää. Mä Saa mä tiedän. tästä sterestä pystyyn ja saa. Ai, täytyykö teippailla sitten tohon noin? Semmosia karvoja vähän. Se vie niinku torni. Älä heikota siinä, voit olla paikalla perkele. Kyllä nää tästä hyvä tulee vielä tänä vuonna. Saatanan pehkopää. Sitä ryhtyy väliin. No joo.